Ja koska mä oon vähän yksinkertainen olento, niin mä koitan sitten kertoa kanssa vähän yksinkertaisia juttuja. Niin että kun mulla on semmoinen aavistus, että monasti meillä on semmoinen tapa luulla, että mitä moninaisempia, mitä monimutkaisempaa, mitä älyllisempää se juttu on, niin sitä parempaa se on. Mutta tässä, kun on omaa matkaani käynyt tässä maailmassa ja testannut sitä älynkykyä ymmärtää tätä maailmaa ja sitten taas joutunut huomaamaan, että se riittää tiettyyn rajaan, mutta sitten tulee jotain sellaista, mihin se ei kykene. Ja mä haluaisin haastaa teidät kanssa niin kuin tavallaan käymään siihen, tunnistamaan sen älyrajan, mihin saakka se pääsee, ja sitten hyppäämään tai antautumaan tai mikä itse kullakin luonteista on, mutta katsoo jotain muuta. Kun me tuossa kaikki ollaan tultu tuosta kauniista luonnosta tuossa ympärillä, ja se on niin kuin suomalainen kesä on ihan kukkeimmillaan. Ja me ihmiset jostain kumman syystä, kyllä me vähän siitä se meihinkin vaikuttaa, mutta meillä tämä pään ja älyn päissäänolo jatkuu sittenkin. Meille hetkittäin me tajutaan se kauneus, jonka keskellä me ollaan, se kauneus, joka meitä kaikkia kantaa, ja sitten taas pitää mennä grillaamaan ja pitää mennä tekemään ja pitää kaikkea. Ja milloin me saadaan tarpeeksemme siitä kieputuksesta, johon äly meidät laittaa, kun me ei osata sitä käyttää? Meillä on koululaitos, joka opettaa, ollaan kaikki käyty täällä on monta, jotka on käynyt keskikoulua ja kaikkia näitä vanha-aikaisia kouluja ja sitten joku käynyt ehkä peruskoulua ja näitä. Mutta kuitenkin koulu aina opettaa meidät ajattelemaan ja olemaan älyllisiä. Se on opettanut meidät, se on ohjannut meidät päähän ja saanut sitten meidät olemaan päissään, jos ei viinan tai huumeiden kanssa, niin ajatustemme kanssa kuitenkin. Ja moni alkaa jo tajuta se, että hittolainen, että ei se tässä ole koko juttu, ei se tässä ole koko elämä, vaan että miten mä löydän syvemmän suhteen siihen, jonka mä koen, että me eletään ihmettä. Se on aikamoinen ihme se, että mulla on tämmöinen keho, joka on joskus ollut vain 2 solua, jotka on yhtynyt äidin mahassa. Ja sitten siitä vähitellen tätä maan ainetta syöden, ravinnoksi nauttien, on kertynyt tämmöinen keho, joka on jo 60 vuotta täällä seilailu ja kokenut asioita ja ymmärtänyt. Ja ollut aika pitkän matkaan siitä niin kuin päissään minäkin. Kyllä mä ymmärrän sen tavan olla. Mutta jotenkin on vähitellen ruvennut tajumaan sen, että mä elän ihmeessä. Se on ihan ihme, että tässä on tämmöinen olento. Ja mun älyni ei siihen niin kuin pysty. Niin mä just eilen kuuntelin jotain tiedeihmistä, biologiaa, joka sanoi, että ei me tiedetä yhtään, mistä elämä tulee. Me tutkitaan ja kieputetaan ja mikroskoopilla ja soluja ja olentoja ja sairauksia ja muuta, mutta me ei tiedetä, mikä se elämä on. Ja siinä tavallaan niin kuin tulee selkeästi näkyviin se älyrajallisuus, että me satsataan miljoonia ja miljardeja tietääksemme ja sitten me ei tiedetä. Me ei tiedetä sitä ihmettä, jossa me ollaan, joka meitä kantaa ja josta me saadaan niin kuin häivähdyksiä aina välillä. Me saadaan luontokokemuksia, mahtavia, niin kuin luonto herättää meidät olemaan itsemme. Me tajutaan, että me ollaan osa sitä. Tai me saadaan, niin kuin täällä on monta äitiä ja isoäitiä, niin kun te otatte semmoisen pienen tuohon syliin, semmoisen pienen lapsen, ihmisen, joka on niin kuin tullut vasta tänne, joka on vasta kehittymässä tähän fyysiseen kukkaansa, joka meillä kaikilla on. Me ollaan aikuisia. Meidän niin kuin se fyysinen rakenne on kasvanut täyteen kukkaan. Ja se ihme, mäkin viimeksi kun pidin sellaista pientä sylissä, niin se oli vaan niin kuin semmoinen täys suloisuus vaan tuossa rinnassa. Se
muistuttaa mua siitä suloisuudesta, joka on mussa tietysti. Ja mä muuten sitä tuntis, jos ei se olisi myös minussa. Et meissä miehissäkin on se kaikki suloisuus, jota me ollaan perinteisesti, kun me ollaan kuljettu täällä, niin nyt on jo aika muuttunut, mutta ennen vanhaahan oli niin, että tämä pään maailma oli miesten maailma. Miehet komensi, määräsi ja hallitsi yhteiskuntaa ja yrityksiä ja kaikkea. Miehet tietää. Sitten miehet hallitsi tätä alapään maailmaa kanssa, että naisten vaan piti totella ja käyttäytyä sen mukaan, mitä ne miehet halusi. Ja sitten taas sinä aikana, mä en puhu enää tästä ajasta, se alkaa olla ohi se aika. Sinä aikana taas niin kuin miehillä oli tämmöinen musta aukko tässä rinnuksissaan. Eli siinä, missä rakkaus tunnetaan. Ja miehet sitten haki sitä tuolta naisten rinnuksista ja naisista sitä rakkautta. Ja sitten haettiin tasapainoa sillä, että mulla on tää ja mulla on tää ja sitten sulla on rinnat ja rakkaus ja muu. Ja homma hoituu. Ja te tiedätte kaikki, että ei se oikeastaan hoidu kuin hetken aikaa noilla eväillä. Että ei siitä tule niin kuin sitä, ei tule sitä kokonaista elämää, eikä se ei ole vielä rakkautta, se on riippuvuutta. Se on niin yksi sana, joka on tämmöinen nykyaikainen sana, on läheisriippuvuus, jolloin sun pitää olla jotakin, jotta mä voin olla jotakin, niin kuin sitä, mitä mä kuvittelen, että mun pitäisi olla. Ja tänä aikanahan nämä naiset on jo ohittanut meidät miesparat, että ne koulussa ja muualla ne on paljon järkevämpiä ja paremmin menestyy ja yrityselämässä jo vähitellen ja muuta. Ja myös täällä alapään asioilla ne ottaa hommat haltuun ja vaatii ja haluaa, mitä ne haluaa. Ja meillä ei ole vieläkään itsellämme tämä sydän hallussa, niin me ollaan vähän kuseessa sitten, uhkoparat täällä. Ja jos ei me löydetä niin kuin näitä itse kukin ihminen, mies tai nainen, näitä elämän perusenergioita itsestämme ensin. Sitten me voidaan olla tasapainoisissa yhteyksissä toinen toisiimme. Jos mulla on niin kuin päähommat hallussa, mä itse hallitsen sitä ja valitsen mitä mä tunnen ja muuta. Mulla on sydän, mä tunnen ja koen asioita ja mulla on elämän energiat hallussamme, niin silloin mä olen kokonainen. Ja nainenkin voi olla kokonainen ja ihmiset voi olla kokonaisia. Ja siitä syntyy ihan toisenlainen leikki ja tanssi kuin se, mihin me ollaan totuttu, jossa me niin kuin omaa heikkouttamme tai vajavaisuuttamme peittääksemme hakeudutaan toisten seuraan ja halutaan niin kuin täydentyä toisen kautta. Jos ei Jeesuksen, niin miehen tai naisen tai jonkun muun meitä muka paremman tai erilaisen olennon kautta. Ja tämä mun otsikko, elätkö pelossa vai elämän ihmeessä? Se on mun syksyllä ilmestyvän uuden kirjan nimi. Ja sitten se on oikeastaan se valinta, joka meillä on koko ajan. Ihan koko ajan meillä on niin kuin oikeastaan vain tuo valinta. Mikä oli tilanne mikä tahansa. Että meillä on pelon ohjelmat on tänne päähän rakentuneina. Kaikki se, missä elämä on mennyt pieleen, se ei ole toteutunut niin kuin me ollaan kaivattu, odotettu tai haluttu, ne on muistoina kieppumassa tässä. Ja niin kuin tiedätte, mitä vahvemmin sä kieputat niitä vanhoja muistoja, jotka on sinne pelon lailla laitettu. Se on se elukka meissä. Tiedätte, meillä on elukan runko tavallaan, johon tämä henki on ympätty, jos käytetään tämmöistä puutarhavertausta. Meissä on elukka, joka on sitten saanut sellaiset aivot ja mielen, jolla pystyy ihan ihmeellisiä asioita kokemaan, mitä muut elukat ei pysty. Ja tässä elukka-rungossa asuu henki, joka on eksynyt luulemaan olevansa elukka tavallaan ja käyttäytymään elukan lailla. Kun pelko on niin kuin elävän ja eläimen niin kuin tarve suojautua. Silloin pelossa, kun se pelkää niin kuin oman kehonsa puolesta, niin silloin se joko juoksee karkuun, jähmettyy paikoilleen tai sitten käy kimppuun. Ja nämä jähmettymiset, hyökkäykset tai karkuun
juoksemiset ja turpiin saamiset, niin ne on niin kuin meissä, me ollaan niin kuin niistä rakennettu oma minämme. Se henkinen ikuinen olento, joka meissä on, niin se on niin kuin antautunut sille keholleen. Se on ruvennut käyttäytymään niin kuin, sen pitää pitää huolta tästä kehosta, mutta ei niin kuin tiedätte, keho syntyy ja keho kuolee. Mutta se henki, joka kehossa elää ja toimii, niin ei se synny eikä kuole. Se on sama henki. Mä koen sen sillä lailla, että henki, se perimmäinen henki, se elämä itse, niin se on meissä kaikissa. Se on meidän ainoa yhteinen nimittäjä. Se, joka kaiken elämän luo ja kaiken elämän ylläpitää. Se on se, missä me ollaan yhtä. Ja sitten taas meidän kokemukset siinä elävänä olentona täällä ja erilaisissa maailmoissa, ne on aina erilaisia. Ei ne koskaan stemmaa ihan täysin. Mutta jos mä löydän ja kun mä löydän itsestäni sen elämän itse, kun mä löydän sen ja tunnistan tärkeäksi sen joka minussa tuntee sen vauvan ihanuuden tuossa sylissä, tai sen, joka löytää niin kuin rauhan ja suuren ilon luonnon harmoniassa tai puun kyljessä tai jossain, missä vaan. Niin, et me ruvetaan niin kuin näkemään, että se on minä itse. Se ykseyden kokemus, se iloinen kohtaaminen kaiken kanssa, elämän kanssa, niin se on se mun todellinen olemukseni. Se on se elämän ihme. Ja sitä haastaa koko ajan ne pelot, joita meillä itse kullakin on omassa ohjelmassa ja sitten taas tässä maailman ohjelmassa, joka syöttää pelkoja ja reaktioita ihan jatkuvasti. Mä näen sen äärimmäisen tärkeäksi sen, että me niinku löydetään paikka, jossa me voidaan valita. Jossa mä en ole omien ohjelmieni vanki, vaan mä olen niiden käyttäjä. Meillä on loputtomasti kokemuksia. Nyt me ollaan semmoisessa tilassa, jossa useimmiten niinku tulee vaan mieleen jotakin, joku pelko, ja sitten mä menen tonne. Tai tulee joku halu ja mä menen tonne. Ja se, niinku se kieppu siellä mielessä ohjaa meitä. Eikä suinkaan niin, että ne asiat, jotka on siellä mielessä, olisi mun tietoisen niin kuin valinnan, mun tietoisesti valittavina. Hei, tota kokemusta mä oon saanut siitä tarpeeksi, mä en mene tonne enää, ja sitten mä jään tavallaan, uskallanko jäädä tyhjään paikkaan odottamaan, että mikä on sitten seuraava. Vaan tyhjästä paikasta voi syntyä jotain uutta. Jos meillä on mieli aina täynnä sitä vanhaa kieppiä, niin me ollaan toistavia, me ollaan robotteja ja me ollaan aina huonompia kuin ne robotit, joita me koneena toisillemme tehdään. Koneet voittaa meidät siinä pelissä. Mutta siinä tyhjyyden, eli elämän ihmeen kestämisessä me ollaan paljon parempia kuin robotit. Ja siitä voi syntyä ihan mitä vaan, jos me rohjetaan olla sitä elämää itse. Ja sen sijaan, että me ollaan niin kuin oma ohjelmamme, omat vanhat kokemukset, pelot ja halut ja toiveet ja muut, joksi me ollaan itseämme kuviteltu. Mä käytän piirrän tähän tämmöisen yksinkertaisen jutun. Kun niin kuin tämä edellinen, mä en ihan tarkkaan kuunnellut tätä edellistä kokonaan, mutta niin kuin sinäkin sanoit kyllä, että tämä maailmankaikkeus koostuu ihan yksinkertaisista jutuista, yksinkertaisista rakenteista. Ja tässä on ihan koko maailmankaikkeuden kaikkein yksinkertaisin juttu. Ja tämä melkein niin kuin tätä rakennetta toistaa kaikki. Tämä on sama rakenne, on atomissa, jossa on siellä ne protonit ja neutronit siellä keskellä ja sitten kieppuu joitakin elektroneja siinä ympärillä. Ja niitä on loputtomasti erilaisia, mutta kaikki on periaatteessa on ydin ja sitten niin kuin tietysti ymmärrätte tänne, että se on itse asiassa sfääri, eli ympyrä, eikä vaan tämmöinen liitteen, mutta kuitenkin. Se on atomissa, se on galakseissa ihan sama. Jokaisen galaksin keskellä on musta aukko,
jonka niin kuin vedossa se galaksin pyöreys syntyy, ja silläkin on oma tämmöinen tosiaan pyöreys sitten siinä energiakenttällä. Maapallolla on omanlainen samanlainen kanssa, sillä on oma ydin ja sitten sillä on semmoinen omenan näköinen magneettikenttä sen ympärillä. Ja solussa on sama rakenne. Kaikki koostuu niin kuin tästä yksinkertaisesta muodosta, joka sitten yhdistyy toinen toisiinsa eri tavoin. Mutta se, mikä tässä on mun mielestä niin kuin ihan tieteellisestikin näytettävää ja ymmärrettävää, on se, että jos tämä nyt on atomi, niin atomissa on näitä protoneja ja neutroneja ja sitten elektroneja. Ja niiden niin kuin massa, se mitä me nähdään, on niitä. Sitä mitä tiede näkee, kun se katsoo atomia, niin se on niitä protoneja ja neutroneja. Ja niiden osa siitä niin kuin tämän atomin kokonaisuudesta on ihan häviävän pieni. Niin että se atomi itse asiassa on niin kuin 99,99% ja vielä enempi, niin se on sitä tyhjää, tätä mitä me ei nähdä. Meidän aistit ja meidän vehkeet, jotka on niin kuin aistien varaan rakentunut, niin ne näkee vain niin kuin ihan pienen siivun siitä, mitä tämä todellisuus on. Ja mun ymmärryksen mukaan on niin, että tämä tyhjä on se, mikä tätä kaikkea kantaa. Ei nämä kanna sitä, nämä elektronit ja atomit, tai siis nämä protonit ja muut, vaan se tyhjyys on se olennainen, josta ne on syntynyt. Ja samalla lailla niin kuin meidän keho, se koostuu just tämmöisistä atomista, jotka on kaikki tyhjää täynnä. Ja me pelätään sitä tyhjää. Kuka meistä ei pelkäisi tavallaan tyhjää hetkeä, tyhjää tilannetta. Ja mä väitän, että se tyhjä on se, mikä kaikkea kantaa. Tyhjä on se, mihin me tarvitaan yhteys. Ja tyhjä on se elämä itse. Se on se elämän ihme, josta sitten syntyy atomeja ja protoneja ja galakseja ja ihmiskehoja ja mitä kaikkea. Mutta jos ei meillä ole siihen tyhjään yhteyttä, niin me ollaan kiinni näissä pinnoissa. Me ollaan pinnallisia. Ollaan tässä atomien pinnassa tai ihmisten pinnassa. Ihmiselläkin on tämä, te olette kaikki tutkinut näitä henkisiä asioita, niin on ihan niin kuin luonnollista, että tässä on tämmöinen hengen kehä tässä ympärillä, joka itse asiassa on se pysyvä osa minua tai pysyvämpi osa minua. Tämä keho saa energiansa ja voimansa ja mä ilmaisen sitä näkymätöntä tässäkin. Että se keho on vaan niin kuin se kohdistuspiste tavallaan sille näkymättömälle tässä kohtaa. Ja miten ihmeessä me saataisiin niin kuin yhteys siihen tyhjyyteen, joka meitä kaikkia kantaa. Yksi mulle tärkeä atomifyysikko kerran opetti, että semmoinen kuin David Bohm, olette ehkä kuullut, hän on Krishnamurtin kanssa tehnyt hommia. Mä olen hänet joskus tavannut ja tehnyt juttuja siitä. Niin hän sanoi, että tai pystyi näyttämään, että 1 kuutiosenttimetri, tämä on vähän suurennettuna se kuutiosenttimetri tuossa, mutta 1 tuommoinen kuutiosenttimetri tätä tyhjää, eli tätä näin, mitä me ei nähdä, mikä me voidaan vaan niin kuin laskea, että sen täytyy olla siellä. Niin 1 kuutiosenttimetri sitä, niin se sisältää enemmän energiaa kuin koko tämä tunnettu maailmankaikkeus yhteensä. Voitteko te niin kuin ajatella sitä? Niin kuin tavallaan tämä... tunnettu. Tunnettu energia tästä maailmankaikkeudessa. Pitää paikkansa, mä olen ydinfyysikko. No niin, katsokaa nyt, sieltä tuli vahvistus tähän. Mutta siis ajatelkaa nyt, silloin tämä keikahtaa ihan niin kuin nurinkurin. Ne pikku niin kuin tämmöiset aineen palaset, jotka keikkuu sen ihan äärettömän energiakentän sylissä, niin me ollaan kiinnitetty huomioon niihin niin kuin hyttysen paskoihin ja sitten unohdetaan se, että missä ne kelluu.
Ja niin kuin hänkin sanoi, niin siellä on joku äärettömän suuri energiakenttä. Ja sen energiakentän se ei voi olla tuolla, vaan se täytyy olla täällä. Ja se täytyy olla meissä kaikissa. Ja kun me ollaan siitä noustu, niin meillä täytyy olla myös kyky kokea se. Ja täällä on monta ihmistä varmaan, jotka harjoittaa meditaatiota ja muuten niin kuin tutkii sitä sisäistä olemustaan ja sisäistä kenttäänsä ja sitä, mikä ei näy. Ja ihan varmasti niin kuin te olette kanssa kokenut tavallaan sitä, jossa se pisteys, jossa me eletään nyt, mehän kaikki koetaan olevan, varsinkin täällä Suomessa, me ollaan niin juuttaan yksin ja niin juuttaan erillisiä pisteitä. Ja kuinka monella teillä on sellainen kokemus, että se pisteys on hävinnyt ja te olette olleet yhtäkkiä niin kuin osa kaikkea jollain tapaa, te olette tunteneet sen. Kuinka moni? Käsi vaan ylös, ei tarvitse muuta. Puolet varmaan ainakin. Minusta se on aika hyvä merkki. Ja niin kuin se, että te olette sen kokenut, että te olette niin kuin saanut välähdyksen, on sitten lyhyempi tai pidempi. Niin minusta se on niin kuin se vinkki, että hei, tommonenkin olotila on olemassa. Miksi me suostutaan olemaan tämmöisiä erillisiä, yksityisiä, pelokkaita, tämmöisen vanhan ohjelman ajamia olentoja, kun meillä on myös mahdollisuus olla osa tätä kaikkea, koko kaikkeutta. Ja miten erilainen ihmisen toimi on silloin, kun te tiedätte itsekin sen, silloin kun te pelkäätte, mitä tapahtuu teidän mielelle ja teidän kyvylle toimia. Pelko tekee semmoisen putkinäön tai se rupeaa reagoimaan, rupeaa tekemään niin kuin vanhoja jotakin ja on niin kuin aika vähän mahdollisuuksia kohdata asioita. Ja silloin kun te olette siinä kaikkeuden tilassa, rakkauden tilassa tai miten te haluatte, silloin niin monta nimeä, mutta se nimet ei ole tärkeitä mun mielestä. Ne on vain osoittajia. Ne on niin kuin tieviittoja, mutta ei ne koskaan ole se, että vaikka kuinka hienon kirjan kirjoittaisi, niin kuin mäkin olen kirjoittanut monta tässä matkalla, mutta ne ei koskaan ole se itse asia, mitä mä olen halunnut kirjoittaa. Niin kuin ne on vain viittomia. Ne on vain niin kuin, että hei, tuolla on jotain. Käy ja tutki, etsi itsestäsi se sama paikka. Ja sillä lailla niin kuin semmoinen sanauskovaisuus ei ole oikein terveellistä mun mielestä. Ei tarvitse. Sanat on leikkivälineitä. Niillä voi leikkiä ja tanssia ja niin kuin tehdä eläväksi sitä elämän ihmettä, joka se on se perimmäinen olemus ja niin kuin totuus meistä kaikista. Me ollaan tuossa istuu elämän ihme tuossa muodossa, tuossa muodossa ja tuossa muodossa ja niin edelleen. Me ollaan kaikki niin kuin siitä ihmeen suuresta ja valtavasta energiakentästä nousseita elämän tutkijoita tai me ollaan yksi ääri. Elämä itse tutkii meidän kautta itseään. Niinhän se on. Ja tässäkin salissa elämä on hyvin monimuotoisena, monenlaisena ja monenikäisenä, mutta se on se sama elämä. Ja elämä tässä materian muodossa on aina niin kuin rajallista. Kaikki se, mikä on syntynyt, tulee kuolemaan. Mutta kuolema ei suinkaan ole, se on vähän sen, niin kuin sen materiaalisen muodon loppu. Niin kuin syksy on kesän loppu ja ilta on päivän loppu. Mutta yö tulee ja aamu tulee. Kaikki jatkuu. Ja kun me ollaan niin kiinnitytty pelolla ja ahdistuksella tähän kehoon, niin me pelätään sen kuolemaa. Ja silloin meidän elämäkin jää elämättä, kun me pelätään sitä kuolemaa, joka on ihan väistämättä. Et se on aina se pelko, on niin kuin se käperryttää meidät. Ja taas sen kokonaisuuden kokeminen avaa meidät.
Ja varmaan fyysikko voi tämänkin vahvistaa, kun mä olen sen verran ymmärtänyt tästä, että jokaisella atomilla, josta taas meidän kaikkien kehot ja koko tämä kaikki tässä koostuu, niin jokaisella atomilla on periaatteessa 2 muotoa, jotka riippuen siitä, miten me sitä tutkitaan, niin me nähdään jompikumpi. Tai jokaisella hiukkasella. Eli sillä on se käpertynyt muoto, joka on se ainemuoto, jossa se sama energinen energia, se kieppuu itsensä ympäri ja luo materiaan, tai sen materiaan vaikutelma. Mutta sillä on myös niin kuin läpi kaikkeuden käypä tämmöinen aaltomuoto, joka on myös sillä olemassa. Eli hyväksytty tiede hyväksyy sen, että kaikilla elektroneilla on tämä, mutta ne ei ole vielä hyväksynyt sitä, mihin mä uskon, ja tiedän tiettyjen taustojen kautta, että myös itse ydin on pelkkää aaltoliikettä. Se on nimittäin vortex-spinnejä, on kvarkkeja ja niiden alapuolella oleva asia, mutta niitä ei ole vielä julkinen tiede hyväksynyt. Mutta näin, niin näissä piireissä voidaan puhua näin. Oli samaa mieltä. Kyllä. Mutta se tarkoittaa sitä, että se materia, josta mun keho koostuu, ne atomit, niin niillä on jo yhteys tähän maailmankaikkeuteen. Ne on niin kuin aaltoja, jotka käy läpi tämän ikuisuuden. Niin mun atomini tekee sen. Mutta sitten jostain juuttaan syystä minä ihmisenä, elävänä, luovana olentona olen päättänyt, että minä olen vaan ihan yksin tässä. Minä olen vaan ihan erillinen ja yksinäinen ja pelokas ja ahdistunut ja kaikkea tätä. Ja se tulee kaikki tästä kiepistä täällä päässä, jota tämä maailma sitten tukee ja auttaa meitä pysymään siinä. Ja miksei me avata sitä kieppiä? Miksei me päästetä irti sitä pelon vallasta, johon me ollaan niin kuin kasvettu, jossa me ollaan niin kuin luultu elävämme ja kuuluvamme, ja haeta sitä ykseyttä. Ja katsotaan, mikä maailma syntyy silloin, kun ajatelkaas nyt. Mä annan sun kohta, mä kuletan tämän loppuun, saat kohta sanoa, sillä oli käsi pystyssä. Että niin kuin meissä kaikissa, silloin kun me ollaan suloisessa voimassa, on se sitten rakkaus tai ilo, mitä tahansa, niin me ollaan tosi hienoja ihmisiä. Silloin kun meillä on kaikissa se mahdollisuus. Me ollaan kaikki koettu se, enempi ja vähempi. Sitten me ollaan ehkä valittu joku toinen mielentila, joka on meidän se arkitila, että kun täytyy tehdä tämä ja täytyy mennä näin, niin sitten on vähän tummentunut ne sävyt, mutta se on siellä olemassa. Ja kyllä te olette senkin huomannut, että silloin kun te olette siinä ilon tai kaikkeuden kokemisen tai rakkauden tilassa, niin silloin kaikki sujuu niin kuin hyvin ja te olette ystävällisiä toinen toisillenne ja asiat ratkeaa. Sitten taas siinä omassa pelossa mä herätän toisten pelkoja, ja sitten kun 2 pelkää, niin sitten tulee tappelus tai jotain muuta vänkää tai jotain muuta. Et se on niin hito yksinkertaista tämä. Että jos mä näen, että se ratkaisu maailman pelastamiseksi on se, että sinä pelastat itsesi. Eli sinä löydät sen kaikkeuden itsestäsi ja huomaat, että oli mikä pelko tahansa, niin se on vanhaa kamaa. Mä oon jo kaiken sen kokenut, mä en enää halua mennä sinne. Ja mä valitsen joka kerta, kun se pelko tulee naputtaa, että hei, nyt vois pelätä. Toi sano tommosta tai tuolla tapahtui tommosta, niin mä voisin pelätä. Ei kiitos, ei. Mulle riitti, kiitti. Mä haluan kokea jotain muuta. Ja mieluummin tätä tyhjyyttä, joka on se elämän ihme, joka kaiken täyttää, kun niitä pelkoja, jotka kieppuu ja luo materiaa siinä sen tyhjyyden sylissä. Ja pelko on mun nähdäkseni, se on materian energia. Se on, niin kuin, jos ajattelet, että tässä on tämä maailmankaikkeuden energia, joka menee näin. Kun siitä tulee ainetta, niin se käsikin menee nyrkkiin, kun se pelästyy. Ja se on niin kuin se. Ja me ollaan tartuttu siihen ihan liikaa. Ihan turhaan. Me ollaan luotu identiteetti siitä. Sä et ole se pelkäävä etkä pelottava olento, vaan sä olet elämän ihme, joka ottaa erilaisia naamareita. Ja voi ottaa erilaisia naamareita ja käyttäytyä eri lailla, mutta mikään niistä ei ole se, mikä sä oot. Että antakaa niin kuin
semmoinen mahdollisuus tosiaan, että te olette se suuruus, jota te olette saaneet vähän kokea silloin ja tällä. Te olette se ihme, joka kokee toisen ihmeen, kukan ihmeen tai lapsen ihmeen tai luonnonkauneuden ihmeen. Ette te sitä muuten kokisi, jos ei se olisi teissä. Ja se on se ainoa, joka meidät yhdistää, on se, että meissä kaikissa on elämän ihme, joka antaa meidän leikkiä tätä ihmisen leikkiä hetken aikaa. Mä olin kerran tuolla Tukholman saaristossa mun lapsen kanssa soutelemassa. Yhden saaren ympäri sousin. Ja kun mä satuin just katsomaan niin kuin veden pintaa, niin sieltä ponkas lohi. Teki semmoisen sekunnin kaaren ehkä siinä. Mä satuin just katsoa, se oli jotenkin niin kuin, se jäi mieleen. En ole nähnyt ennen enkä sen jälkeen. Ja mulle siitä tuli semmoinen elämän symboli. Että se lohi oli ihan varmasti siellä näkymättömässä ennen kuin se tuli tähän mun maailmaani ja syntyi tähän mulle näkyvään maailmaan. Ja sitten kun se niin sanotusti kuoli tästä mun näkyvästä maailmasta, niin se jatkoi myös elämäänsä siellä pinnan alla. Ihan noin niin kuin rationaalisesti katsoen, niin näin se täytyy olla. Se syntyi ja se kuoli. Ja se jäi jäljelle. Ja samalla lailla mä ymmärrän, että me synnytään. Meidän ponkasu on vaan, sekin on aikamoinen ponkasu. Äidit tietää, kun me synnytään, niin se on aika ponkasu, kun ne tulee sieltä. ja siinä äiti kokee kanssa olevansa osa ponkasua. Se tulee hitaammin ja se kestää yleensä vähän kauemmin kuin sillä lohella se hyppy tähän mun maailmaan. Mutta sitten siihen kuuluu se, että häivytään tästä maailmasta, kuollaan pois. Se kuuluu tähän ponkasuun. Sitä ei voi väistää. Sitä ei niin kuin, turha pelätäkään, koska se on väistämätön. Se on siellä. Ja mä ymmärrän, että se elämä, joka meissä ponkasi, on nyt tässä tämmöisen rahikaisen näköisenä, niin kyllä se jää jäljelle sitten senkin jälkeen, kun rahikainen kuolee, tämä fyysinen hahmo kuolee. Sitten on vähän eri juttu. Sen verran tässä on ymmärtänyt, että olette varmaan kuullut puhuttavan karmasta. Ja karma on niin kuin tavallaan, mä näin semmoisen näön tässä joskus, että karma on niin kuin tämmöinen tynnyri. Jos olette vanhoissa filmeissä oli joskus tämmöiset vähän koomiset hahmot kulki, niillä oli henkseli, joiden varassa roikkui tynnyri tässä niiden ympärillä. Mä en muista missä kohtaa mä oon nähnyt, mutta olen nähnyt. Ja karma on niin kuin se tynnyri tässä. Siinä on tiettyjä värähtelyjaksoja, jotka on just tässä mun ympärillä, joita mä oon tottunut koko ajan laittaa elämän energiani siihen tynnyriin, joka on niitä menneitä muistoja. Ja sitten erilaisilla henkisillä harjoitteilla mä voin nostaa energiaani ja ylittää sen karman tynnyrin ja niin kuin saada kokonaisuudesta kokemuksen. Tai sitten mä voin myös rauhoittua ja mennä sieltä tynnyrin alapuolelta ja saada kokemuksen siitä kokonaisuudesta. Tai sitten mä voin tietoisesti kohdata tätä karmaani. Tunnistaa, hei, tämä on tätä tynnyrin pintaa, vaan niin kuin pinnallista keikutusta ja elämistä, jossa mun energia menee hukkaan. Mä vaan niin kuin ylläpidän sitä vanhaa. Niin mä väitän, että se harvenee tässä matkalla. Sen laudat rapistuu ja se niin rupeaa kulkemaan energia myös sen läpi, kun mä en ota enää niin kuin sitä omaa menneisyyden jälkeä, eli karmaa. Mä en ota sitä niin vakavasti. Ja siinä kohtaa, kun mä kuolen ja mun tynnyri alkaa olla jo aika laho tuossa ympärillä, niin sitten on nähtävästi semmoinenkin mahdollisuus, että ei enää synny sen tynnyrin kanssa uudestaan, vaan sä oot sitten osa sitä kaikkeutta, jos sä niin valitset. Mutta niin kauan kun se tynnyri on kova ja tiukka, niin vaikka se lohi putoo sinne veteen, niin se tynnyri jää jäljelle. Eli vaikka me kuollaan, niin se tynnyri, se energiakenttä tässä ympärillä, mistä äsken oli puhetta, niin se jää jäljelle ja se hakee uuden kehon, jossa se voi kokea niitä samoja jumeja, joita se täällä oli kokenut, mitä se ei ollut saattanut päätökseen.
Eli mä vaan niin kuin suositan ja rohkaisen teitä, että älkää ottako karmaanne niin vakavasti, se ei ole niin karmeeta, se ei ole niin kuin, ei se ole kaikki kaikessa. Ne on vaan pikkujumeja, jotka on jäänyt jäljelle ja niistä voi päästä irti nyt. Tämä on se elämän hetki, jossa te olette elossa. Niin kuin, ruvetkaa valitsemaan pelkojen sijaan ja sellaisen peloista koostuneen identiteetin sijaan elämä itse, se mitä te ette tiedä. Se on paljon isompi kuin se, mitä te tiedätte. Tämä koko maailmankaikkeus on ihan valtava verrattuna siihen, mitä juuttaan yksi ihminen täällä voi tietää ja luulla olevansa kingi ja kaikkea. Ei ole. Että se tietämättömyys on se tyhjyys on se, mitä te todella olette. Se on se hirmuinen energiameri, jonka hänkin tiedemiehen näkökulmasta on niin kuin tunnistanut. Että siellä se on. Ja mä väitän, että me ollaan kaikki elämä itse. Ja me ollaan vaan tässä, elämä itse on meissä tutkimusmatkallaan unohtunut omiin pelkoihinsa. Mutta nyt me eletään sitä kohtaa, jossa ne pelot on kohdattavissa. Me aletaan olla tietoisia niistä ja me ei ehkä enää loputtomasti haluta kantaa tätä karman tynnyriä tässä ympärillä. Mutta se valinta on aina tehtävä siinä elämän ainoassa hetkessä ja se on nyt just. Ja taas nyt just. Kun se karma koputtaa ja sanoo, että hei, nyt pelottaa ja nyt pitää tehdä noin, lyödä tai juosta karkuun, niin sä voit sanoa, että ei kiitos. Niin kuin tiedätte, te olette kaikki toistanut tiettyjä reaktioliikkeitä, vaikka kuinka juuttaa monta kertaa, eikä se koskaan tule sen paremmaksi. Sama paska siitä aina seuraa. Et vaan niin kuin lopettaa sen, mikä sattuu. Ja sitten rupeaa valitsemaan sen ilon, joka kantaa ja joka on teidän todellinen olemus. Niin kuin joku sanoi, että mitä jos me eletäänkin jo taivaassa, me vaan niin kuin sotketaan se koko ajan. Me ollaan jo taivaassa ja meidän tämä vanhat ohjelmat niin kuin suttaa sen koko ajan. Ja mä väitän, että näin se on. Siitä ykseydestä me ei ole koskaan päästy eroon, koska jos me oltaisiin päästy, niin me tätä hahmon ihmettä ei olisi. Se pitää meidät sylissään. Se on antanut tämän mahdollisuuden ja se on antanut sen intelligenssin, jota me vähän apinoidaan ja luullaan, että vitsi, me ollaan makeita ja taitavia. Et niin kuin se ihmisen ylimielisyys on yksi osa sitä karman tynnyriä, joka pitää meidät jumissa. Mutta kaikki jumit on sellaisia, että ne voi loppua just nyt. Silloin kun sä et sitä ylläpidä, niin se on loppu. Ja ne heikkenee sillä, kun sä niin kuin rohkenet vaan, että ei. Ja jäät siihen, mitä sä et tiedä. Tiedetyn te tiedätte jo, te olette jo aikuisia ihmisiä ja te olette kokeillut sen kaiken jo. Mutta se, mitä te ette tiedä, on se suuri, jota te haette. Jonka mä kanssa koen, että se on se ihme, joka meitä kantaa, jonka yhteyttä me kaivataan ja jonne me koitetaan päästä kaiken maailman juttaan ideologioilla ja autoilla ja koneilla ja vehkeillä ja naisilla ja miehillä ja ulkoisilla. Ja silti se on koko ajan aina ollut tässä näin. Suloisesti mukana ja vähän ihmetellyt, että miksi tuo kaveri aina vaan jatkaa niin kuin menoa tonne ja tonne, kun mä oon tässä näin. Ja niin kuin, uskokaa niitä vinkkejä, jotka sanoo, että teissä on suloisuutta, myös miehissä. Vaikka pitää olla vähän pondusta muuta kanssa, mutta se suloisuus täytyy saada sieltä miehestäkin esiin. Mun edellinen kirja oli nimeltään Kun miehen sydän avautui, kun mä itse ajattelin, että kyllä se nyt täytyy olla minussakin se, mitä mä oon naisista aina hakenut. Kyllähän se siellä on. Mutta se ei ole minun, mutta se on minun kautta, niin se voi käydä ja se voi sulostuttaa tätä maailmaa parhaimmillaan. Myös näiden miehisten avujen kautta. Olkaa hyviä ja ihania ja muistakaa, että te olette elämän ihmeessä ihan aina ja kaikkialla. Ei mulla muuta. Kiitoksia.